Jaa, hyvää iltapäivää arvoisa yleisö. Me lähdetään nyt Pulkkamäkeen. Toi on Suomen suurin pulkkamäki täällä Saariselällä. Jätetään auto tähän ja pulkat messiin. Ja meillä on kypäräkin mukana. Se on aika hurja. Täällä on lainapulkkiakin, ettei välttämättä tarvi olla oma messissä. Mutta aika paljon niistä on rikkinäisiä. Me otettiin omat, kun me käytiin tuossa aikaisemmin katsomassa, ettei täällä ollut kuin yksi ehjä tossa. Nyt olisi vähän enemmänkin. Tää on aika kapuuminen tonne ylös. Mutta metrejä tulee ihan riittävästi ja niin kuin kuvasta näkyy, niin tää on aika hurja reitti. Ei oo tullut itse käveltyä kuin ehkä kerran tää ylös, että mä oon aikaisemmin mennyt silleen heittokyydellä autolla. Se on aika mukavaa, että on muutama tyyppi, niin yksi ajelee vuorollansa. Ja tässä voi ottaa monta laskua, kun kiertää tuolta tonne Kaunispäin huipulle autolla. Mutta me nyt mennään ihan tällä systeemillä. Se tässä on vähän ikävää, että täytyy olla aika hyvät vaatteet tuossa laskiessa. Vähän tämmöstä lunta kestävää ja viimaan kestävää vaatetta. Tässä kapuumisessa ne ei oo kauhean hyvät, että täytyy vähän takkia aukasta. Hittuusen on jyrkkää kohta. Ei mitään. Kyllä me huipulle päästään. Joo, tässä on semmonen kohta. Tuolta ylhäältä laskee. Niin. Tosta mennään sinne, mistä me lähdettiinkin, sinne parkkikselle. Ja tästä sit pääsis hiihtokeskukseen. Siellähän saa mennä sillä tuolihissillä. Jos on hissikortti voimassa, niin ottaa pulkan messiin, niin ei tarvitse tätä kapuumista silleenkään. Sekin on ihan hyvä ratkaisu. Tostakin kohdasta pääsee hiihtohissille laskemaan, mutta tuolla netissä ainakin luki, että on vähän hurjempi siirtymärinja, nyt se alempi. Puolen väliin yli ollaan kaputtu. Tää onkin vähän tasaisempaa tässä. Tää ei oo niin jyrkkä kuin toi loppu. Tuossa takana näkyvä tasaiselle, niin aika usein siihen vauhti loppuu. Siitä on sit hyvä jatkaa. Tiedän kokemuksesta, tiesin tän jo, että tässä kohtaa täällä ihan ylhäällä tässä keskellä on aikamoista möykytystä, että kannattaa ennemmin tonne jommassa kummassa reunassa mennä. Huipulle päästiin. Oli aika raaka kapuaminen, mutta ei se nyt niin paha. Tolla pääsis aika paljon helpommalla, kun tulisi tuolla tuolihissillä. Tai sitten autolla tonne parkkikselle. Mulla on vähän turha järeäkin ehkä toi kypärä messissä, tää crossikypärä, mutta mä otin sen takia, koska siinä on 2 GoPro kiinni, että ne saa 2 kameraa. Tämmönen on aika hyvä. Suosittelen kyllä laskettelulaseja ja tällaista kypärää, niin on vähän mukavampi mennä, toi pöllyttää lunta aika reilusti. Mentiin perään vaan. Pompottaa vähän.
loppuu vauhti. Mitenköhän neiti siellä takana mahtoi selvitä? Kyllä sieltä tullaan. Joo, se on ohjelta pätkän vertaa. Mitä siellä tapahtui? Häh? Mitä tapahtui? No, mä sain lunta ainakin ihan hirveästi naamasta jaloilla. Sehän meni hienosti. Mä osasin kääntää. Se oli ihan superhauskaa, mennään uudestaan. Ai uudestaan? Mä osasin kääntää. Joo, se meni hyvin. Se meni oikein hienosti. Se tuli ihan niinku luotosta, eikä pelosta. Aika huikea. Joo. No, neiti. Arvosana. 1–5. Mikä? Kyllä tää varmaan se 5 sitten on. Joo, ihan 6/5. Huikea 6. Ihan huikea. Kyllä tänne tullaan vielä tällä reissulla uudestaan. Mut silloin mä en ota näitä kameroita sekoittamaan, vaan pidetään hauskaa ihan kahdestaan.